niitä pienempiä lihatölkkejä, jos löytyy. Mä voin vaihtaa näihin umppäkkeihin. Joo. Nekin voi craftata jos haluaa. Ai joo, okei. Tuolla... Se on kallista se siinä keittiössä mikä se on. Onko tässä hallissa nyt omia vai ei? Mä olen täällä hallissa. Ihmettä, että mihin se arsi jäi. Sen piti tulla katsoa niitä kääsanalaisereita, mutta niin. Voi juoksu! Vittu! Granaatti jaloissa. Mulla on Artillery Stormin 220 avain. Vittu täällä on porukkaa ihan saatanasti 3. Kuulitko Arsi? Vittu kun mulla on lagi. Täällä on 3 pihalla. Te ootte Saleva hallilla. Te ootte ihan eri hallin pihalla. Onks toi oma vai ei? Voi ei ole vittu. Tuolla. Voidaan hallilla edelleen. Missä se Arsi on? Arsi on tossa niin. Täällä ei taida olla heitä sun reppu maahan. Mä lipastun tässä. Samoin. Ja siellä on sulle se avain nyt sen tehtävä. Laita vaikka perseeseen se avain. Juu. Noniin, nyt tulee taas jostain. Ja minä lipastan täällä. Ota se reppu selkeämme ennemmin halliin sisälle lipastamaan, entä kun jät sen keskelle pihaa. Eikö se ole ihan hyvä tässä? Aurinko paistaa ja mukavaa. No on, se jo sappelitaktiikalla pelaa. Sanoiko mä se ääneen? Ei se on niin, ei me tuomita. Kaksi tai 3 kävijä jäi siihen. Rupes puskeen niin pirusti. Tää on hidasta tää 60 lippaan lataaminen. On se. Ja varsinkin kun ei oo toi MacDrillissikö ei oo kehittynyt, niin se on vielä hitaampaa. Jaha, nyt sieltä tulee lisää porukkaa. Kohta on valmis. Ammuit nätisti jalat siltä alta. No, kaatuu ainakin. Saataanko johonkin päin? Joo, mä lipastan äkkiä, niin lähdetään sitten tuonne vesihalliin ja mennään siitä sitten tuonne sähköhalliin ja katsotaan sitten mennäänkö aijaa yli vai mennäänkö Outcastin kautta ruoppia kohta. Niin, ootteko valmiita? Joo. Mä oon tämmösen punahihaten perästä tässä. Se on meikäläinen sitten vissiin. Aha. Mihin meiltä lähdettiin? Jaha, nyt tulee jostain. Ei vittu, jalat mustaksi ja mulla on vittu heavy bleedit ja kaikki. Mistä kuka? Mulla lähtee henki. Vittu nouse ylös, jos et sä pystys makulta ampuun, saatana! Tässä jotain liikut kanssa. Täytyy tsekata paukkutilanne. Onko omia kuollut yhtään? Mulla on pää mustana, mulla on jalat mustana.
Me ollaan Mä oon teidän takana sitten. Mä yritän päästä